Tervehdys Tuomas. Terve Timo. Arviolta 15% maailman ihmisistä on jokin vamma ja kansainvälinen paralympiakomitea on tähän liittyen aloittanut We the 15 -kampanjan. Miksi te Jyskillä olette mukana? No, me voidaan lähteä tätä asiaa tarkastamaan niinkin kaukaa kuin meidän missiosta. Meidän on tarkoitus tarjota huonekalu- ja sisustustuotteita kaikille. Me halutaan, että kaikki ihmiset pystyvät kuulumaan yhteiskuntaan ja osallistumaan sen toimintaan täyspainosti. Tämä koskee niin meille asiakkaita kuin meidän työntekijöitäkin. Ja me koetaan myöskin, että urheilu ja liikunta on tärkeä asia. Me tiedetään, että urheilu ja liikunta, niillä on positiivisia vaikutuksia ihmisten elämään. Ja meille on tärkeää, että kaikki pystyy osallistumaan urheiluun ja liikuntaan, liippumatta siihen, että minkälaisia mahdollisia rajoitteita heillä on. Sanotaanko, että erilaisuus on rikkaus. Ja meillä on taustaltaan hyvin erilaisia työntekijöitä töissä. Ja meistä se on tärkeä asia. Et sen takia meille on tärkeää kohdella meidän kaikkia työntekijöitä yhdenvertaisesti. Tarjota heille yhdenvertaiset mahdollisuudet edetä urallaan ja kohdella heitä yhdenvertaisesti esimerkiksi palkkaukseen ja tämmöisiin asioihin liittyen. Jyski on Suomen paralympiakomitean pääyhteistyökumppani. Miten te olette olleet mukana edistämässä urheilun ja liikunnan yhdenvertaisuutta? No meille tämä on oikein iloinen asia saada olla mukana paralympiakomitean toiminnassa ja tukea paralympiakomiteaa. Ja siellä on monia hyviä juttuja. Yksi on se, että me ollaan tehty tämmöisiä kampanjoita, missä tyynyn myynnistä on tullut 1 euro paralympiakomitean kassaan. Ja se, mistä mä erityisesti tykkään tässä, että tämä on tämmöistä yhteistyötä, missä me niin kuin toimitaan yhdessä. Et me voidaan meidän asiakaskuntaa tuoda lähemmäs paralympiakomitean toimintaa ja samalla tukea tätä hyvää työtä. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos Timo, oli mukava olla mukana.